Kiitämme sinua, suuri Jumalamme ja Isämme, joka olet taivaassa, tästä uudesta armopäivästä. Kiitämme sinua, että täällä Pohjolassakin talven valta on murtunut ja olemme kulkemassa valoa ja kevättä kohden. Herra, me tiedämme myöskin, että iankaikkisuuden ihmeellinen kevät on käsissä. Ja me rukoilemme, Isä, sinua, että voisimme rohkein mielin uskossa Jeesukseen Kristukseen kohdata tämän lopun ajan kevään murrokset. Ja iloita ja riemuita, kun iankaikkinen kesä, Jumalan kirkkauden valtakunnan aika koittaa. Ja kun me olemme täällä nyt yhdessä Jeesuksen vapahtajamme nimessä, niin rukouksemme on, että ilmestyskirjan sanoma saisi meille jälleen avautua ja koskettaa sydäntämme. Rakas Herra Jeesus, ole lupauksesi mukana jokaista meitä lähellä. Pyhässä nimessäsi. Amen. Ystävät, tällä Raamattutunnilla meillä on oikeastaan, voisin sanoa, jännittävä aihe. Me avaamme nyt siis ilmestyskirjan 13. luvun, jonka pääsisältö on kaikkien kristillisten piirien hyvin tuntema niin kutsuttu ilmestyskirjan peto. Ja tässä kerrotaan, että tämä peto saa aikanaan ikään kuin kuolinhaavan. Mutta tämä kuolinhaava paranee. Ja ilmestyskirjan näkijä kertoo, kuinka koko maa, siis maailma, kansat, seuraavat ihmetellen petoa ja sanovat, kuka on pedon vertainen? Kuka voi sotia sitä vastaan? Ja sitten tällainen hämmästyttävä lausunto liitetään tähän, että se käy sotaa pyhiä vastaan ja voittaa heidät. Ja sen valtaan annetaan kaikki sukukunnat ja kansat ja kielet ja kansan heimot. Ja edelleen seuraus tästä on se, että kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä. Paitsi ne, joiden nimet ovat teurastetun Karitsan elämän kirjassa. Ja heistä sanotaan, he ovat saaneet voiton tästä pedosta. Ja ennen kuin ilmestyskirjan näkijä kertoo asiasta enemmän, niin hän panee välihuomautuksen, jos kenellä on korva, hän kuulkoon. Avatkoon nyt korvansa, mielensä tälle taivaan vakavalle ilmoitukselle. Ja sitten hän näkee, että tehdään ja tapahtuu suuria ihmeitä, tunnustekoja, joilla maan päällä asuvia ihmisiä villitään. Ja sitten edelleen jotakin hyvin tärkeää. Se saa kaikki, pienet ja suuret, rikkaat ja köyhät, vapaat ja orjat, panemaan merkin oikean käteensä tai otsaansa. Ei välttämättä tarvitse tämä merkki olla molemmissa, otsassa ja kädessä, joko otsassa tai kädessä. Ja tilanne kehittyy siihen pisteeseen, että lopulta eivät muut saisi yhteiskunnallisista eduista edes nauttia, ellei ole tätä merkkiä joko oikeassa kädessä tai otsassa. Ja meidän suuri velvollisuutemme on tietysti nyt saada aivan selvä näkemys siitä, mitä taivas on tällä ilmoituksella tarkoittanut. Mikä on tämä peto, joka
laajoissa kristillisissä piireissä kyllä käsitteenä tunnetaan. Olen todennut, että kaikissa kristillisissä piireissä puhutaan kyllä ilmestyskirjan pedosta. Mutta sen tulkinta on varsin moninainen. Selitystä tälle profetialle haetaan sieltä sun täältä. Toivoisin, että me, jotka nyt hiljennymme tätä sanomaa tänä hetkenä tarkastamaan, saisimme täyden varmuuden siitä, mikä tämä mahti on. Sillä meillähän on selvästi sanottu Raamatun profetioissa, että pedot eli eläimet tarkoittavat valtakuntia, jotka vaikuttavat täällä maailmassa. Kysymyksessä on siis mahti, eräänlainen valtakunta, jonka vaikutus ulottuu maailmanlaajuiseksi, niin että kaikki pienet, sanokaamme lapset ja suuret, siis aikuiset, rikkaat, nykyajan kieltä sanottuna käyttäen, siis kapitalistit, köyhät, köyhälistöt, vapaat, sitä vastaan nykyaikana käsite porvarit, orjat, sitä vastaan nykyaikainen käsite työläiset. He ottavat vastaan merkin joko otsaansa tai käteensä. Nyt minä haluaisin heti alkuun sanoa, että tämä sanonta ilmestyskirjan peto esiintyy Raamatussa muissakin muodoissa. Tämä on vain yksi sanonta, tämä peto. Toiset ovat antikristus, joka tarkoittaa täsmälleen samaa kuin tämä peto. Kolmas sanonta tästä on Babylon. Ja vielä neljäskin nimitys Raamatussa tällä samalle mahdille annetaan, ja se on Iisebel. Ja kun me yritämme ratkaista tämän kysymyksen, miksi samasta asiasta käytetään näin erilaisia nimityksiä, niin on aivan ilmeistä, että syy siihen on seuraava. Kuten jo mainitsin, eläin vertauskuvaan tarkoittaa aina valtakuntaa, mahtia. Näinhän on esimerkiksi vielä tänä päivänä asianlaita. Jopa Suomen valtakunta vaakunassaan käyttää symbolinaan eläintä. Hyvin tiedämme tämän. Ja useiden muiden valtakuntien symbolina on eläin. Ja tämä on siis ikivanha tapa. Tämä esiintyy siis Raamatun profetioissa. Sitten käsite antikristus liittyy tietysti Kristus-käsitteeseen, Jeesukseen Kristukseen. Mutta tämä kreikan kielen pienoinen etuliite, antti, aiheuttaa eräiden mielessä hieman sekannusta. Yleensä ajatellaan, että kysymyksessä on jokin sellainen mahti, joka on ehdottoman kielteinen tai vihamielinen Kristukselle. Ja sen vuoksi selitystä ja ratkaisua näille haetaan hyvin laajoissa piireissä ateismista, jumalkielteisyydestä, kommunismista. Mutta sanatarkka merkitys pikkuetuliitteelle antti on jotakin, jota eivät kaikki ole tulleet huomioineeksi. Vara tai sijais. Siis kysymyksessä olisi varakristus tai sijaiskristus, antikristus. Ja sitten on tämä kolmas käsite, Babylon. Viittaa muinaiseen mahtavaan valtakuntaan, Baabeliin tai Babyloniin.
Tämä nimi juontaa alkunsa jo hyvin varhaisesta tapahtumasta ihmiskunnan historiassa. Pian vedenpaisumuksen jälkeen Raamatun historia kertoo, ihmiset rupesivat rakentamaan tornia, ettei enää suinkaan tapahtuisi vastaavanlaista katastrofia kuin mitä Nooan aikana oli käynyt, että koko suurin osa ihmiskuntaa olisi tuhoutunut vesitulvaan. Mutta sitten Raamatun historia kertoo, että Jumala puuttui tähän rakennuspuuhaan ja hajoitti näiden rakentajien aikeet ja sekoitti heidän kielensä niin, etteivät he enää ymmärtäneet toinen toistaan. Ja tästä tulee nimitys Babylon, joka tarkoittaa sekoitusta. Nyt siis on kysymyksessä hengellinen tai uskonnollinen Babylon, jossa on uskonnollisuutta ja maallisuutta, jossa on totuutta ja vääryyttä, jossa on Jumalan sanaa, mutta on myöskin ihmisoppia. Ja näin muodostuu Babylon, eli sekoitus. Ja sitten kun ajattelemme nimitystä Iisabel tästä samasta mahdista, niin silloin Raamatun historia jälleen antaa meille vihjeen, miksi myöskin Iisabel soveltuu tähän samaan. Nimittäin Iisabel, kuten aikaisemmin on mainittu, oli Siidonin kuninkaan tytär, josta tuli Israelin kuningatar kuningas Aahabin aikana. Kuningas Aahabin puoliso Iisabel. Ja kun te luette aikakirjoja, kuningasten kirjoja Raamatussa, niin toteatte siellä, että tämä tarmokas nainen toi pakannuuden Israeliin. Ja hänen tarkoituksenaan oli kerta kaikkiaan muokata koko Israelin uskonnollinen käsitys pakanalliseksi. Siis Iisabel-nimi esiintyy ilmestyskirjassa siitä syystä, että tämän niin kutsutun ilmestyskirjan pedon vaikutuksesta pakanuutta tuli kristikuntaan. Ja nyt kun me sitten pyrimme ratkaisemaan, mikä tämä peto, tämä antikristus, Babylon ja Iisabel on, niin minä etenen hyvin nopeasti ja suoraan, rupeamatta perusteellisesti historiallisilla tosiasioilla tätä kehitystä osoittamaan ja todistamaan. Minä esitän vanhoja asiakirjoja, joita kohtaan tämä kuulijakunta tuntee varmasti luottamusta. Meidän oloissammehan Suomen kansa yleensä kuuluu niin kutsuttuihin protestanttisiin uskonnollisiin piireihin. Ja voin sanoa, että nämä asiat ratkaistiin jo yli 400 vuotta sitten. Ja haluaisin vain alleviivata sitä, että nykyajan saarnamiehillä, pappismiehillä ja opettajilla ei ole mitään aihetta etsiä jotain uutta tulkintaa näille, vaan pitäytyä siihen, jota Jumalan miehet jo yli 400 vuotta sitten opettivat tästä. Ja todistaakseni tämän, että asia todella on näin. Minä olen ottanut mukaani vanhan evankelis-luterilaisen kirkon virsikirjan. Ja tämä kappale, joka minulla on mukana, niin on noin 140 vuotta vanhaa. Ja kirja, joka on siis ollut meidän isovanhempiemme kainalossa silloin, kun he tekivät kirkkomatkaa myöskin näillä seuduilla. Ja minä nyt pyydän saada lukea muutamia säkeistöjä parista virrestä. Täällä on nimittäin, niin kuin nykyäänkin virsikirjoissa, jaettu virret eri osastoihin.
On ylistysvirsiä, on rukousvirsiä ja niin poispäin, eri kirkollisille tapahtumille tietyt virtensä. Ja nyt tässä vanhassa virsikirjassa on muun muassa tällainen virsien osasto, virsiä Antikristuksesta. Ja minä olen nyt valinnut muutamia säkeistöjä kahdesta virrestä numero 240 ja 241. Kieli on tietysti jo vanhahtavaa, joten nykyajan ihmisen on vaikea paitsi lukea tätä, ehkä myöskin kaikin osin ymmärtää tätä vanhaa kieltä. Mutta luen nyt sellaisena kuin se on vanhaan virsikirjaan präntätty. Ruomi röyhkiä siis. Kuin kätes käynyt, kuin olet elän tuikituiman kaikkein ylits korkeast korottanut sen pahan paavin julman alas tallan kans väkivallan asujat maanpiirin päällä. Joko pieni suur sinä vaadeet juur ikees alla käymään täällä. Valtakunnat, pääruhtinaat sinä ylön katsoit kaik sangen, et yhtään luullut täällä tohtivan sun valtaas vastaan änkät. Edes tuli läst yksi köyhä mies tästä, jolla Jumalan sana oli suussa. Sinun ruma ruomu syöksi sinne tuon kuta käydä niin, et luullut sinä. Jumalan sijaan ja Kristuksen epäjumalan nostit ilkiän sen kauhian antikristuksen, kuin Raamattu sanoo selkeästi. Itse teki jaloks maailman valoks, itsens pyhimmäksi kutsuu antoi ja teki niin kuin kirjoitettiin profeettain kautta ennen. Kats, Jumalan sijaan sua palveltiin, sul pahal Baabelin huoral palvelusta paljon tehtiin, kuin väärän opin nuoral, ympärs kierroit, kaik kiinni sidoit, maailmalliset valtamiehet vahvast vainoit, alas painoit, et lohduttaa ketään tiennyt. Nuori vanha, vaimo ja mies, sen tietämän pitää sangen, et Iisebel ja Babylon myös on nyt maahan langen, kuin oli kunnias, teki itsens viisaaksi, vallits ylpeytens vallas, Jumalan käskyi vastaan räyskyi, rauen on jo itse altans. Meiltä Raamatun olet turmellut ja pimiäksi jättänyt pahoin. Kaik olet polttan ja surmellut, kuin vastaas vastata tahtoi. Nyt on Jumala armon suomalla ilmoittanut petokseksi kaikki, kans sanans, saarnan, heikon laumans, oikealle tielle ohjannut ratki. Ja sitten tässä nyt tulee seuraavassa säkeistössä suorastaan profeetallista. Syntymät on se ihminen vielä, kuin juonet kaik kirjoittaa taitaa, joit joukkons kans Paavi on ajatel pettääksens joka maan paikkaa. Monel muodoll säätyin seuroil, kardinaalen kavaleil neuvoil, munkkein menoil, nunnain eloil, jesuittain jumalattomain juonil. Me rukoilemme sua, Jeesu Krist, päästä meistä pahan paavin orjuust, kuin on se antikristus vissist. Meet keritsen kovast koiruust, o Herra Krist, sinä olet vissist, kuin yksinäs voit meitä auttaa synnistä, estä hädästä päästä piinas ja kuoleman kautta. Se peto itsens istutti Kristuksen kirkkoon pyhään, ja oikean Jumalan unhotti itsens teetteli sijaan. Hän paimenet hukuttaa käski, kuin lampaat laitumel toit, ja vallan saada aikoi kaiken lauman keskellä. Tätä suurta surkeut ylits vaivaisen lauman, ettei kelläkään ollut rohkeut Jumalan sanaa puhumaan sen pahan pedon pelkosta. Hän uhkais, kaikki käkeis, hän poltti, tappoi ja säkeis, kuin vastasit hän ehdosta. Vähetään sun valtas, sinä julma antikrist. Sinun lahkos jo itse altans ovat saaneet vamman vissistä. Siis ilmestyskirjassaan sanottiin, sai kuolin haavan. Sekin ymmärrettiin. Ovat saaneet vamman vissistä, sillä Kristuksen suun henki sua tappaa ja särkee, et kansas lopun tekee, kuin maailmanmeno lankee. Kaikki nämä
Näin tapahtuman Raamattu meille sanoi sen valtakunnan lopun saavan, joka pitkälт pahut jakoi. Se on jo ilmei tullut, kuin kauan kätkys makais, joka Jumalan sanan meiltä salais ja opetti omaa hulluut. Sitä vaivaiset tomppelit, kun tätä ihmettelee, vaan mahtais vuodattaa kyyneleitä. Et totuutta saisi tiedellä, tien oikean osata taivaas, eikä autuut unohtaa kuin uskomattomat kadottaa. Ja sitten tulee näiden esivanhempien kehotus lapsen lapsillensa, joka kuuluu näin. Jos oikein tahdot tietä, välttää ihmisopit pyydä. Apostolit ja profeetat koko Raamattu pyhää pitää sinul kyl tarjon, jos tutkii niit mieles lienee kussas sataman saat ja niemen, suo Jumal meil kaikil armos. Tämä on selitys ilmestyskirjan pedosta, antikristuksesta, Babylonista ja Isabelistä. Selityksen ovat antaneet uskonpuhdistuksen suuret uskonmiehet, kuten Luther, Zwingli, Calvin, Knox, Hieronymus ja niin edelleen, jo 450–500 vuotta sitten. Se, mitä me nykyään vain valitamme syvästi, on tämä, että kirkolliset ja kristilliset piirit eivät enää kunnioita näiden Jumalan miesten rohkeaa sanan selitystä. Ja heillä oli täydet perusteet siihen, miksi he näkivät näiden profetioiden täyttyvän paavikunnassa. Se soti pyhiä vastaan, se polki totuuden maahan, se toi pakanallisia käsityksiä ja tapoja kristilliseen kirkkoon. Ja se sai myöskin vamman, eli kuolinhaavan. Ja historia meille kertoo, milloin se sen sai. Ensinnäkin se sai jo siinä, että uskonpuhdistus järisytti katolisen kirkon vaikutusvaltaa perustuksiaan myöten. Se aiheutti jo tällaisen vamman, kun sanan valo alkoi loistaa ja monet väärät käsitykset ja harhaopit paljastuivat. Mutta tämä vamma tai haava, josta ilmestyskirja puhuu, tämä mahti sai sen myöskin myöhemmin 1700-luvun loppupuolella, jolloin alkoi niin kutsuttu valistuksen aikakausi. Ja ihmiset rohkenivat jo ajatella, niin kuin sanotaan, omilla aivoillaan ja todeta, että katolinen kirkko ei ollut niin pyhä kuin miksi se tahtoi uskotella. Ja minä otin mukaani myöskin historian oppikirjan, joka aikaisemmin on ollut täällä mukanani tilaisuudessa. Keskikoulun yleinen historia, 2. osa, Manteren ja Sarvan. Ja tässä oppikirjassa sivulla 209, jossa selostetaan Ranskan vallankumousta 1700-luvun lopussa, vuosisatojen taitteessa. Ja kuulkaa, mitä täällä sanotaan kappaleessa järjen palvelus. Tällä järjen palveluksella tahdottiin siis osoittaa, kuinka uskonto, jota kirkko edusti, oli pelkkää taikauskoa. Ja tällä toivottiin annettavan kuolin isku katoliselle kirkolle. Pariisin piispakin luopui julkisesti kansalliskonventissa katolin uskosta ja selitti, että uskonnoksi riitti vapaus, yhdenvertaisuus ja siveellisyys. Ja ajatelkaa, historia käyttää sanontaa, että Ranskan vallankumouksessa toivottiin annettavan kuolinisku katoliselle uskonnolle. Se sai siis kuoliniskun. Ja se näytti siltä, että nyt sen vaikutus on lopullisesti romahtanut. Mutta ilmestyskirjan näkijä sai todeta, että kuolinhaava paranee. Ja koko maa seuraa ihmetellen petoa. Ja sanoo, kuka on pedovertainen, kuka voi sotia sitä vastaan. Ja jokainen mies ja nainen tietää, että tämä haava on parantunut jo. Katsomme vain
tämän kirkon päämiehen nykyistä riemukulkua maasta toiseen ja maan osasta toiseen. Kuulimme vasta muutama päivä sitten radiouutisissa, kuinka naapurimaamme Ruotsi myöskin solmi diplomaattiset suhteet Vatikaaniin, suhteet, jotka ovat olleet yli 400 vuotta poikki. Tämä vamma, tämä haava paranee. Ja jos nyt menisimme protestanttisilta teologeilta kysymään, missä on antikristus? Mitä tarkoittaa ilmestyskirjan peto? Onko totta, että se olisi paavikunta? Niin he suoralta kädeltä torjuisivat tällaisen käsityksen. Kuka on pedon vertainen? Kuka voi sotia sitä vastaan? Kuinka voi sitä pedoksi kutsua? Joka esiintyy suorastaan rauhanruhtinaana, kristillisen hyveen ja humanitaarisen avun apostolina. Kuka voi sanoa, että se on antikristus? Kuka voi syyttää sitä petomaisuudesta? Siis kuolin haava paranee ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä. Nyt me kysymme, miten sitä sitten kumarretaan. Kumartaminen Raamatun mukaan tarkoittaa samaa kuin totteleminen. Roomalaiskirjeessä Paavali selittää, sen palvelijoita te olette, jota te tottelette. Siis me kumarramme, eli kunnioitamme sitä, jota me tottelemme. Miten nyt kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat, eli tottelevat paavikuntaa? Ottaen nyt huomioon, että ei suinkaan kaikki maan päällä asuvaiset ole katolisessa uskossa. Onhan paljon protestanttisia uskon suuntia ja kirkkokuntia. Ja on paljon siis sellaisia, jotka eivät tunnusta sen paremmin katolista kuin protestanttistakaan uskoa, tuskin kristinuskoa lainkaan. Miten sitten kaikki maan päällä asuvaiset kumartaisivat tätä mahtia? Ja vieläpä paneisivat merkin, joko otsaansa tai käteensä. Minkä merkin? Pedon merkin. Siis tällä katolisuudella tulisi olemaan eräs merkki. Tämä on jälleen raamatullinen sanonta, merkki otsaan tai käteen. Joten meillä ei ole oikeutta antaa tällekään keksittyä selitystä, vaikka se tuntuisi hyvin uskottavallekin. Meidän täytyy lukea Raamatusta omat selitykset tällaisille vertauskuville. Ja niinpä minä nyt luen erään tekstin, joka ratkaisee aivan vastaan sanomattoman selvästi raamatulliselta pohjalta, mitä Raamatussa tarkoitetaan merkin ottamisella otsaan tai käteen. Avaamme toisen Mooseksen kirjan 13. luvun. Ja kun katsotaan tätä lukua, niin havaitaan, että kysymyksessä on eräs asetus, eli säädös muinaisen Jumalan kansan uskonnollisissa menoissa. Ja tämä asetus tarkoitti tai koski eräästä juhlaa, pääsiäisjuhlaa, joka oli kenties vanhan liiton suurin uskonnollinen juhla. Ja kun oli annettu selvät ohjeet, milloin pääsiäistä tuli viettää ja millä tavalla sitä tuli viettää, niin sitten sanotaan näin, kuunnelkaa. Se olkoon merkkinä sinun kädessäsi ja muistutuksena sinun otsallasi, että Herran laki olisi sinun suussasi ja niin edelleen. Nyt se on aivan selvää. Ei tarvita mitään käsivarsinauhaa tai kokardia tai jotakin muuta ihmeellistä merkkiä. Ei mitään näkyvää itsessänsä, vaan Jumalan antama säädös koskee juhlapäivää. Tuli selvästi merkiksi otsaan ja käteen. Otsaan sillä tavalla, että
he ymmärsivät, miksi pääsiäistä tuli viettää. Käteen sillä tavalla, kun he menettelivät ohjeiden mukaan, miten juhlaa piti viettää. Muun muassa pidättyä työstä pääsiäisenä. Silloin se oli merkki kädessä. Ja vielä toisen kerran samassa luvussa sanotaan, 16. jakeessa, ja se, siis pääsiäisjuhlan vietto, olkoon merkkinä sinun kädessäsi ja muistulausena sinun otsassasi, sillä Herra vei meidät väkevällä kädellä pois Egyptistä. No niin, nyt meillä on aivan selvä käsitys siitä, mitä vastaavasti ilmestyskirjassa pedonmerkin ottamisella otsaan tai käteen tarkoitetaan. Se on yksinkertaisesti tämän mahdin antama asetus tai säädös. Ja me katsomme, onko sen taholta mitään semmoista annettu, jota hämmästyttävää kyllä koko maailma seuraisi. Ja minä luen nyt jälleen asiakirjasta, jonka ilmestymistä täällä Suomessakin juhlittiin. Sen 450-vuotisjuhlavuotta. Tämä asiakirja nimittäin julkaistiin vuonna 1530. Ja asiakirja on Augsburgin tunnustus. Kun valtiopäivät kokoontuivat Augsburgissa 1530, niin kutsutut protestantit saivat tehtäväkseen esittää valtiopäiville asiakirjan, miksi he protestoivat katolista kirkkoa vastaan. Ja tämän protestikirjelmän laati Lutherin etevä työtoveri Philip Melanchthon. Ja tästä Augsburgin valtiopäivillä luetusta protestikirjasta tuli siitä lähtien evankelis-luterilaisen kirkon tunnustuskirja. Ja nyt minulla on siitä ensimmäinen osa tässä. Tässä on sekä suomenkielinen että saksankielinen teksti. Ja nyt minä luen teille Augsburgin uskon tunnustuksesta, protestikirjelmästä, seuraavat sanat. Nämä sanat kaikuvat siis valtiopäiväsalissa 1530 ja ovat luterilaisen kirkon tunnustuskirjassa tähän päivään asti. Ja mitä siinä sanotaan? Kuunnelkaa tarkoin. Sivulta 49. Edelleen väitellään siitä, tokko piispoilla onkaan valtaa määräillä seurakunnassa juhlamenoja ja säännöksiä ruuista, juhlapäivistä sekä kirkon palvelijan eriarvoisista säätyasteista. Vedotaanpa vielä siihenkin, että lepopäivä, kuten he, siis katoliset, luulevat, on vastoin 10 käskyä muutettu sunnuntaiksi, eikä mitään esimerkkiä teroiteta niin kovin kuin lepopäivän muuttamista, ja tahtovat tällä saada todistetuksi, että kirkon valta on suuri, koska se on 10 käskystäkin antanut erikoisvapautusta sekä muuttanut jotakin niissä. Jos siis uskomme, että katolinen kirkko täyttää Raamatun profetiat pedosta, antikristuksesta, Babylonista, Iisraelista, niin silloin tunnustuskirjoissa on selvästi myöskin sanottu, että tämä mahti pitää hengellisen valtansa merkkinä ja todistuksena mitä? Lepopäivän muuttamista. Raamatullinen sabatti syrjäytettiin ja auringonpäivä, sunnuntai, otettiin kristilliseksi lepopäiväksi. Ja täällä sanotaan selvästi, tällä he tahtovat, siis katoliset, todistaa, että kirkon valta on suuri. Vuonna 1895, lokakuun 28. päivä, eräs henkilö kirjoitti katoliselle kardinaalille, Gibbonsille, henkilökohtaisen kirjeen pyytäen suoraa vastausta kysymykseen,
onko vielä sunnuntai-lepopäivä katolisen kirkon vallanmerkki? Hän sai kardinaalilta vastauksen, ja vastaus kuuluu näin. Luonnollisesti katolinen kirkko väittää muuttaneensa sabatin, ja tämä toimenpide on sen kirkollisen voiman ja vallan merkki. Ja nyt ilmestyskirja kertoo, että tämä katolisen hengellisen vallan merkki, joka näin ollen tunnustuskirjojen mukaan olisi lepopäivän muuttaminen, tulee kaikkiin ihmisiin. Ja sanotaan innoitetussa sanassa tarkalleen joko otsaan tai käteen, sillä ei sunkaan se kaikilla ole otsassa. Me tiedämme vallan hyvin, että ei se sunnuntain pyhittäminen niin kovin oman tunnon asia ole suurimmalle osalle ihmiskuntaa. Mutta se on heidän vapaa päivänsä. Ja pane heitä töihin, niin saat maksaa kaksinkertaisen palkan. Niistä syistä he pitävät silloin vapaapäivän. Uskonnollisesta merkityksestä he eivät kovin paljonkaan välitä. Mutta se on heidän vapaapäivänsä. Se on heille merkki kädessä. Mutta on toki laajoja piirejä, joilla se on otsassa, jotka puolustavat sitä uskonnollisena uuden liiton todellisena sabattina ja pyhäpäivänä. He kiivailevat kovasti sen puolesta ja antavat selityksiä ja jopa pyrkivät osoittamaan sen Raamatullakin, vaikka eivät löydä yhtään ainoata tekstiä vakaumuksensa tueksi. Mutta selittävät, jos ei muuta. Se on meidän vapahtajamme ylösnousumuksen muistopäivä. Ja herkästi puhutaan, kuinka sitä toki tulee ja kannattaa juhlia, oli se niin suuri ja pyhä tapahtuma. Ainoa vika siinä on se, että se syrjäyttää Jumalan selvän käskyn. Ja silloin tulee profeetta Samuelin sana, jonka hän esitti Saulille, kun Saul pyrki tällaista kunnioitusta osoittamaan Jumalalle, rikkomalla Jumalan käskyn. Saul, kuuliaisuus on parempi kuin uhri. Tottelevaisuus parempi kuin oinasten rasva. Kuulkaa ystävät, me emme kunnioita Jumalaa, emme vähimmässäkään määrin sillä, että me hylkäämme hänen selvän sanansa ja määräyksensä ja sitten otamme tilalle jotakin omatekoista tai ihmisten asetuksia. Nyt me tietysti kysymme, onko tämä nyt sitten niin kovin tärkeä? Onko se nyt niin tärkeä, että meidän näissä oloissa olisi suorastaan aiheellista uhmata yleistä käytäntöä ja enemmistön näkemystä ja palattava takaisin raamatulliselle pohjalle myöskin tässä asiassa. Pyhittää Herran sabattia, joka on viikon 7. päivä, siis meidän lauantaimme, jota toki monet myöskin tekevät, jonka päätöksen ja valinnan moni on tehnyt. Tilanne vaikuttaa siltä, että kysymyksessä on näpertely. Pienten asioiden kanssa saivartelemista. Mutta minä otan erään havaintoesimerkin Raamatusta. Se on aivan Raamatun alkulehdillä. Kertomus Jumalan suunnitelmasta luoda tämä maailma onnelliseksi, täydelliseksi Eden kodiksi, onnelliselle, synnittömälle ihmiskunnalle. Ja tässä luomiskertomuksessa sanotaan selvästi, että sinne Eden kotiin Jumala istutti myöskin erään puun, josta hän oli sanonut, että ei siitä saisi syödä. Jos siitä syötäisiin, olisi siitä seurauksena väistämätön kuolema. Me tiedämme kuitenkin, että
pari Edenissä ei malttanut antaa olla tämän puun rauhassa, vaan otti siitä hedelmän, ilmeisesti vain yhden ainoan hedelmän. Ja tästä oli sellaiset järkyttävät seuraukset, että koko ihmiskunta, Aadamin ja Eevan jälkeläiset, ovat saaneet kulkea tuskaista kärsimyksen tietä, sairauden ja kuoleman tietä. Kaikki hätä, tuska, kipu, kuolema, mitä maailmassa on seurausta siitä, että esivanhempamme ottivat hedelmän siitä puusta ja söivät. Näin kertoo meille Raamattu, eikö niin? No niin, ja meille kerrotaan myöskin samassa kertomuksessa, kuinka Jumala tiedusteli sitten ihmiseltä, oletteko te syöneet siitä puusta? Kyllähän Jumala sen tiesi. Kysymyksessä ei suinkaan ollut nyt pelkkä hedelmä. Ei Jumala ajanut takaa sitä kadonnutta tai puuttunutta hedelmää, mutta hedelmä muodostui vain välikappaleeksi osoittamaan ihmisen muuttunutta suhtautumista Jumalaansa, luojaansa. Jumala oli selvästi puhunut, aivan selvästi sanonut. Siinä ei ole mitään tulkinnan mahdollisuutta. Kielto tai käsky oli yksinkertainen ja selvä. Rohkeniko ihminen ruveta ajattelemaan? Kyllä Jumala on puhunut, mutta ei se niin nuukaa ole. Suuri pettäjä johdatti ihmisen tällaiseen järkeilyyn. Ja ihminen rikkoi tämän kiellon tunnetuin seurauksin. Kysymys ei ollut siis hedelmästä yksinomaan, vaan suuresta periaatteesta. Voiko luotu todella sanoa luojansa puheista ja sanoista? Kyllä Jumala on sanonut, Jumala on puhunut, mutta ei hän aina sitä itsekään tarkoita, eikä sillä ole niin väliä. Ja jos tälle tielle lähdetään, ei lopulta ole mitään rajoja jumalattomuudelle ja Jumalan tahdon rikkomiselle, kuten olemme hyvin nähneet ja hyvin tiedämme. Ja haluaisin sanoa, että kun Jumalan työ on päättymässä ja kun Jumalan tarkoitus on viedä valittunsa ja pelastettunsa takaisin elämän puulle, josta me olemme olleet karkoitettuna tuon rikkomuksen takia, niin Jumalan tarkoitus on viimeisen kerran koetella ihmisiä, miten he ovat oppineet tajuamaan Jumalan sanan tinkimättömyyden ja ehdottomuuden. Ja lopun ajan hyvän ja pahan tiedon puuna tai hedelmänä on Herran sabatti, viikon 7. päivä. Tässä tapauksessa se on käsky. Muista sabatin päivää, että sen pyhität. Älä silloin yhtään työtä tee. Sillä 6. päivänä Herra teki taivaan ja maan ja meren ja kaikki mitä siinä on ja niin edelleen. Mutta 7. hän lepäsi. Rohkeneeko nyt ihminen sitten väittää luojaansa vastaan, edelleen väittää, että kyllä luoja on näin sanonut, kyllä Raamatussa noin sanotaan, mutta ei se ole niin tarkkaa. Jos ihmisellä on edelleen tämä asenne, tilanne jatkuu entisellään, millaisena se oli syntiin lankemuksen jälkeen. Suhtautuminen Jumalaan on edelleenkin väheksyvä ja halveksuva. Haluaisin sanoa, ei ole niinkään kysymys lauantaista tai sunnuntaista tai niistä molemmista. Kysymys on periaatteesta. Jos ihmiset ovat alkaneet väittää, että Jumala on käskenyt lepäämään sabattina,
Mutta me sanomme, tästä lähin on auringonpäivä, sunnuntai oleva kristittyjen lepopäivä, niin silloin osoitamme menettelyllämme ja käyttäytymisellämme, kelle me todellisuudessa kunnioituksemme annamme. Sillä sen palvelijoita me olemme, jota me tottelemme. Siis haluaisin vedota teihin. Muistakaamme, että päivä kysymys näyttelee vain välikappaleen osaa. Samoin kuin hedelmä aikojen aamuna ihmiskunnan lankeemuksessa oli vain välikappale, jolla sisäinen muuttunut suhde Jumalaan tuli esille. Ikävin ja järkyttävin seurauksin. Ja Jumalan tarkoitus on, ennen kuin hän pelastettunsa elämän puulle jälleen johdattaa, palauttaa heidät tinkimättömään, kunnioittavaan asenteeseen luojaansa nähden. Jumala meitä kaikkea Jeesuksen nimessä tähän auttakoon. Aamen.